Mutta aina luulee, että kyllähän mä nyt kerkeen tässä vaikka mitään ja sit sakki on myöhässä. Ei oo kyllä meikäläisen tyylistä, mutta ei voi nyt mitään tällä kertaa. Onneksi on vaan reenit, mutta keikoilta ei saa myöhästyä. Se on aina mukava päästä fiilikseen, kun on kunnon PA tuolla treeniksellä. Saadaan vähän mökää ja on tilaa liikkua, niin ei oo niin ahdasta kuin tossa studiolla sitten. Uskotko magiaan? Uskotko magiaan? Uskotko magiaan? Saat mulle ilmaa, jota mun ei tarvi hengittää. Saat mulle ilmaa, väritön ja läpinäkyvä. Saat mulle ilmaa, Marjos ei enää mua piina. Oot mulle ilmaa, ilmaa, Tässä muuten huomaa, kun on vanha biisi. Nyt sitten kun on paremmalla kuuntelulla ja paremmalla akustiikalla tuolla uudella pajalla. Kuunnellut sitä vanhaa keikkapohjaa, niin tollanen boosti piti siihen tehdä. Niin se rupesi olemaan balanssissa noiden muidenkin kanssa. Kaikkea tällaista pientä säätöä joutuu yli 10 vuotta vanhoihin biiseihinkin tekemään, mutta noi poistuu noi alamidle-ongelmat sitten, kun tehdään se uusiksi toi biisi. Albumille tehdään Salaisuuksien yö ja Levoton. Joo. Treenit treenattu. Ollaanko me valmiita sinne? Ollaan. Eikä olla. Ai ei vai? En mä tiedä. No sun pitää vielä treenata. Mitä? Mähän soitan hyvin. Täällä oli pimiä. Jarkko vaan kuvaa ja mä kannan täällä kaikki kamat. Niin. Et jos kaipaatte keikoille vahvaa miestä, niin aina voitte kysyä suomalaista naista. Mitä? Ei kai siinä. Lähdetään kotiin nukkuu välillä ja katsoos jotain. Mä en jaksa varmistella enää. No, kyllä sä näet sieltä. Mun pitää ottaa täältä. Miksi sinun fokusoi, mutta ei meikäläinen? Kato, se etsii kaikista kauneimmat kasvot tästä. Canonin autofokus, niin justi. Niin. Ei vanhoihin miehiin tarkenneta ollenkaan, että ei ne niitä halua nähdä kuitenkaan. Joo, mutta niin. Lähdetään kotiin vähän nukkuu ja sitten kamat kasaan ja kohti Lappajärveä. Moro! Niin. Onks valmis? Onks sä valmis? Melkein. Jätkä nukkunut puoleen päivää tänään. No jaksaa sit tänään vetää hyvät bileet. Ei mitään. Pakataan auto ja lähdetään. Yes. Katsot kun katoan, sun tuoksuus vajoan. Tuskani huudan, miksen osun ainoa. Pimeäs vaellan, sun nimes sammallan. Hulluuteen romahdan, kun en osun ainoa. En osun ainoa. Miten sun päivä lähti käyntiin? No, vähän piti kriiseillä taas vaatteista ja meikeistä ja aina ennen keikkaa niin ei tiedä mitä laittaa päälle. Ja mulla on 15 hyvää vaihtoehtoa tuolla mukana, että katsotaan mitä mä saan niistä sitten päälle. Saavuttiin Lappajärven maisemiin. Ollaan tässä Päälavan vieressä, ihan tässä järven rannassa. Hienot on maisemat. Ja Hieno sää on, että keli on kyllä hieno, joo. Nyt odotetaan kyllä kovat bileet tästä päivästä. Kyllä kehkeytyy varmasti. Meillä on soundcheck tässä aika pian, ettei tässä kerkeä hirveästi ihmettelemään. Että mennään katteleen tonne mikä meininki. yes. Piritta rupesi somettaa. Tuleeko moitteita?
Hyvä, hyvä. Siis tää on ihan perseestä tää sun näppä. No nyt sä ymmärrät, miksi mulla kestää kirjoittaa viestiä niin kauan. Joko se meni sinne? No niin, pitikö täältä jotain muuta? Ei tarvi. Se standi. Ja taustalakana. Toni! Älä karkaa mihinkään. Käydään morjestas. The Man. DJ Toni saapui juuri mestoille. Just tultiin. Hello. Mikä meininki? Moi. Saatiin jo yhden päivän täällä bilettänyt. Täällä oli vähän sateisempaa eilen, mutta nyt on mahtava kelit. Tänään on hyvät kelit, joo. Toitte sen auringon sieltä Vaasasta. Tuo auringon. Loistavaa. Mä luulen, että tänään tulee aika hyvä bile. Kyllä. Yes. Joo. Ei mitään, me roudataan vähän kamaa tuohon valmiiksi. Asia selvä. Käydään sitten siitä hakees liput ja laput ja systeemit. Sinne vaan. Päkkäri onkin tuolla, se pääty näkyy tuolla. Joo. Tästä varmaan pääsee henkilöstä kävelemään. Kyllä. Hyvä. Se oli DJ Toni homman pääjehu. Päivää. Aurium saapui paikalle. Tervetuloa. Kiitos. YK. Se on kunnon radiokompressori siihen ja semmonen pieni reverbi, niin se on oikein semmonen massiivinen tämä minun mahtava ääni. Vien mut uniin uudestaan, haaveet kovin kahdestaan. Vien mut uniin uudestaan, hetkiin, jotta haihtuu muistoihin. Potkulauta ensi kerralla mukaan, niin saadaan tosta lasketella, mutta soundcheck on tehty ja muhkeet on soundit nyt vaan. Odotetaan pari tuntia ja sit vedetään. Oliko hyvät soundit? No ainakin lavalle päin, en tiedä mitenkä Noniin. yleisölle. Mutta kai noi pitää huolen sit siitä, että kuuluu yleisölle. Onko se meidän hosti Heli täällä? Heippa! Miksei ovet aukene meille? Hei, kuule, tiedätkö sun muistikortti on täynnä kohta tällaista ihan useless. Ei, tää on useless. Sit keikasta ei oo mitään. Mulla on tuolla 3 muistikorttia vielä. Te pystyt olla kivelemään se hyviä tila. Kyllähän ainakin vielä. Ei. Avoimen hetken päästä. Mahtuuks tää edes yli? Älä laita kovin kireellä. Sulla jää kuule käsikarvat. Ei se mitään. Mitä mä? Ai että. Promotaan joka paikkaan, jos vaan pystyy ja kerkee. Katsot kun katoan, sun tuoksuus vajoan. Tuskani huudan, miksen osun ainoa. Pimeäs vaellan, sun nimes sammallan. Hulluuteen romahdan, kun en osun ainoa. En osun ainoa. Vie mut uniin uudestaan, haaveet kovin kahdestaan. Vie mut uniin uudestaan, hetkiin, jotka haihtuu muistoihin. Yön toisella Keikka takana, mikä fiilis? Kiitollinen, onnellinen. Oli kyllä makea meininki. Hyvin oli jengi mukana, vaikka alkuillasta vedettiinkin, mutta niin saatiin kyllä hyvät bileet käyntiin ja oli tosi mahtavaa. Me ollaan tässä homma hoidettu ja meillä on hyvä fiilis ja me vaihdetaan nyt vapaalle tää ilta. Joo, myydään teepaitoja. Joo, teepaitoja myydään paljon.
Pitäis sanoa, että tulkaa ostaa, mutta te ootte siellä ja me oltiin täällä. Ehkä niitä jää vielä myytäväksi sitten tuolla postitettavaksi. Mut jos sä haluat paitaa, niin laita meille YVtä jostain somekanavasta, niin kyllä se varmaan saat sellaisen jostakin sitten. Ei mitään. Summer Dance 2-3. Aurium kiittää tässä kohtaa. On näin on niin.